Mä tajan tarvitaan uutta YouTube-videota mun juuri tänään. Tänään me puhutaan kahdesta kirjojen sarjasta. Toinen löytyy Ruutusta ja toinen löytyy Seymourista. Ja kuvataan aika Seymour sitten. Se löytyy. Kymmen syrjää perustuu Krister Rönnbackan kirjoihin. Fikkaasena joku Antti Halta-ahto. Ja pomisilta sitten jäkäisiä rikkauksena. Saa tuon joku murhaajan kiinni. Ja toinen tämä on kans kaappunut. On Koskinen. Se löytyy tuossa Ruudusta. Tänään on yksi jakso. Mulla on joku näkemättä. Katsoin Eirman, katsoin vähän matkaa, mutta en ole katsonut kaikkia jaksoja vielä. Sekin on hyvä. Suomalainen murha kautta rikos juttuja kummuskin. Kummuskin. Ohjelmassa. Ja. Mä en muista, kun se Koskinen perustuu ihan, mä en muista. Kyllä katsoa jälkeen hetki. Joo, se joku kirja on emmusten nimeä. Useppu se on mitä en muista. Komissaari Koskinen perä ei kuukautta kohtaa. Katso, tulee sinne tämän kirjan vielä. Kun on ihan, niin kuin... Mä oon ihan äänikirja sinne huomattu. Tykännyt, en tuu kuunnut yhtä, mutta sarjassa mä tulen vielä, kun tykkään se äänikirja jostakin. Ja sinne vangoittu äänikirja, toksi. Käydä katsomassa. Sitten voimme Seymourin puolella. Sitten meillä on Antti Hautalehto, kyllä. Kyllä syli, mä oon katsottu sitä tuolla Grinsutti teille. Teillä niin saatte sitten katsella ne muille. Jeppis, ykkeistä tuli 9 kautta ulos. Sekin on tosiaan tiimattu tavaraa. Ja tuo 5-6 jakson pelle. Ihan tosi hyvää sykettä. Mutta kautta ei, että se tykkää ratkaisua muusta. Siellä on muun muassa mukana ilmeisesti Janni Hussi. Mutta no, lisäksi ne Ruudusta. Mitä YouTube-video, kun tästä saa TikTok. Voi. Että me ikinä arvaa, mitä kävitä, että te teette, että mua seuraatte TikTokissa. Ei meikään saa 1000 seuraajaa rikki TikTokissa. Se mennään sitä, että saadaan live. Niille pyörimään TikTokkiinkin. Ja. Äsken laitan TikTokin, mutta teen editoida tähän videon seuraavasta. Mitä mä laitan äsken TikTokkiin? Ja nähdään se palkkuu kommentti. No. Okei, se sitten jossain vaiheessa. Kiitos tuhannesta seuraajasta! Jee! Jee! Ja mistä olette liveä? Ja... Tässä päivässä on kotiin päästä liveä. Olisiko perjantai hyvä? Mitä mieltä siitä olette? Perjantai on live. Ja laittakaa kommentteja, jos olette perjantai live. Tai joku muu päivä. Ja mihin kaikkaan about. Itse ehkä voisi tehdä se on perjantai ehkä plus 2-12 liveä. Tarkitaan niinku perjantai podcastista. Käymä kotona vähän sen jo juvalen ennen. Sitten on kerran sitä sen liveen. Sitten mä kysyin jotain mun TikTok-seuraajalta. Kuunnettu sen tässä seuraavassa ribissä, mitä mä kysyin heille. Jees, tuli tässä mieleen yksi juttu. Tää on juttu, että tuota kun tää TikTok on 1000 seuraajaa. Täynnä, niin saisiko niin 1000 seuraajaa? Jos mun YouTube-kanava on ehkä Esa Hanaen. Löytyy YouTubesta. Tai olisiko sinnekin nää 1000 seuraajaa? Tääkin osa teistä siirrettä, mitä me lautte? Voitte heti päättää, käy katsomaan mun profiilin. Painat sitten Instagram painokkeja kohdassa, että on käytetty. Instagram ja YouTube sitä. YouTube klikkaa teissä on käytetty tilaansa. Eikä se YouTube-kanaa, se ei edes maksa yhtään mitään. Käy se olette käytetty tilaansa mun YouTube-kanalla. Kanava, niin käy käytetty tilaansa. Tällainen video.
Ja mä todetan, että toi Räppi katsoi, että yhtiä ei vissi tullut YouTube-puolelle lisää, mutta toivottavasti ainakin 50 täyteen mun YouTubessa. Mulla on teille Pessoja mietitty. Mä en tiedä kerrotte ja mikä se on, mutta... Jos te olette nähneet sen juhannusta, niin... Ottakaa hän tilata ja tykätin takana. Kyllä. Saatte aina spesiaalia ties. Jep, katsotaan semmoja mielenkiintoja uutisia. Ottaa tätä loppuja puhuu jauhaa yhdessä. Etelä-Suomi puolue! Katse oikeaan päin! Katse vasempaan päin! Lepo! Ja pääkaupunkiseudulla on havaita hornetteja liittyen tähän harjoitukseen, joka Van Bostfabian on harjoittelee. Eikä sitä kannattaa säikähtää sitä kaupunkikatukmassa. Ja kyllä kyntäkkäkivääriä varustettu tyyppejä. Ja sotilaita, ne harjoittelee tää. Ja jos tulee tosi tilanne, niin tietää mitä tehdä. Se on Tuusulassa ja Vantaalla ja Helsingissä. Sitten niinku joukkoja harjoittelemassa, joka on ihan hyvä asia, että se reijataan ja niinku pidetään. Se on tästä tahtoa yle. Kyllä. Eikä sit kun se tulee sota, jos tulee sota, niin ei. Ammas sille, tästä rönnäkkyväri käyttiin kanssa silleen. Toimiks tää tässä? Oho. Sitä lähti pari sota valtia. Hupsista heijaa. On ihan hyvä, että harjoitellaan. Tämmöset tilanteet varten. Ja... Ei kannata säikähtää, että katukautta sen takia. Mä oon puhuttu tyyppejä. Sitten tulee ilma, että niinku... Harjoitetaan jo oman takana, sit voi kuulla ääniäkin. Ei kannata säikähtää. Pääkaupunkiseudun avot. Lepää! Kiitos katso videon, kommentoi, tilaa, tykkää. JNE! Ei mä muuta, hei hei! Tämä, YouTube, kannata, eli, itse, hätä,